maapallo ja aurinkokunta on syntyneet samalla tavalla kuin kaikki muukin rakennet täällä maailmankaikkeudessa. Eli lähtökohtana on kaasu, harva kaasu avaruudessa. Siellä sun täällä sitten kaasu rupeaa tiivistymään kokoon ihan omaan painovoimansa ja vetovoimansa vaikutuksesta. Tarpeeksi tiivistyy, tarpeeksi kuumaksi kaasu, lämpötila nousee koko ajan. Lopulta lämpötila nousee niin suureksi, että meillä sillä alkaa tapahtua ydinreaktioita ja siinä meillä on uusi tähti syntynyt. Ja jos siinä sitten ympärillä on tarpeeksi tämmöinen aikaisemmin kuolleiden tähtien näitä raskaampia alkuaineita, semmoisia, mistä vaikka maapallo meidän alla on rakennettu, niin siitä ympärillä olevasta roinasta voi sitten syntyä planeettoja, erilaisia planeettoja, kaasuplaneettoja, tämmöisiä kovia kiviplaneettoja, niin kuin meidän oma maapallo. Yksi sellainen asia, mistä kiistellä on se, että kuinka suotuinen tämä maapallo oikeastaan on elämälle. Suotuinenhan se on, koska me täällä elämä on voinut kehittyä 4 miljardia vuotta suurin piirtein rauhassa. Mutta jos ajatellaan sitten tätä koko aurinkokuntaa, täällä nyt on tuommoinen ainakin 10 planeettaa, sitä vähän riidellä, että mikä on planeetta ja mikä ei, mutta sanotaan nyt tuommoinen 10 planeettaa. Ja maapallo nyt on ainoa niistä, jolla ainakin tällä hetkellä näyttää, että on minkäänlaista elämää. Missään nimessä mitään korkeampaa elämää ei löydy mistään muualta. Eli kyllä tässä erityisen suosiollista täytyy olla. No, tässähän nyt on biologi, joka tutkii ihmisten ja muiden kielijöiden ruumista. Ja sitten toinen asiantuntija, joka tutkii sitä, mitä täällä korvien välissä tapahtuu. Että on hyvin utelias kuulemaan, että millä tavalla he selittävät sen kummallisen käsityksen, että me ollaan elossa, ja sen vielä kummallisemman käsityksen, että sitten tuolla silmien takana korvien välissä siellä jossakin on joku tietoisuus, kenties jopa sielu. No kun meillä tänään on keskusteluaiheena kosmoksen kehittyminen ja elämänsynty ja tietoisuuden kehittyminen, niin mä oletan, luulen, että tulemme törmäämään tietämisemme rajoihin hyvin nopeasti. No mä voisin kutsua itseäni tajunnan tutkijaksi tai tietoisuuden tutkijaksi. Eli mua on aina kiehtonut tämä kysymys siitä, että mitä tietoisuus oikeastaan on, mikä sen suhde on meidän aivoihin tai ylipäätään fysikaaliseen maailmaan. No, tällä hetkellä emme tosiaankaan tiedä, minkälaisissa olosuhteissa elämä syntyi tällä planeetalla. Olosuhteet olivat varmasti hyvin erilaiset kuin mitä ne on nyt, ja mahdollisesti hyvinkin kaoottiset ja hyvin vaihtelevat. Lämpötilat vaihtelivat mahdollisesti hyvin kylmän ja hyvin kuuman välillä. Päivän pituus oli 5 tuntia ja hyvin suuret vuorovedet. Tätä me voidaan olettaa, mutta silti me emme tarkkaan tiedä, missä olosuhteissa elämä syntyi tai minkälaisissa olosuhteissa se voisi syntyä. Jos sun pitäisi todistaa mulle, että sä oot elossa. Jos sulla on 15 sekuntia aikaa, niin kuinka sä tekisit sen? Aika alkaa nyt. Mä hengitän ulos hiilidioksidia ja vettä. Mä reagoin sun kanssasi. Se todistaa. Mä vastaan sun kysymyksesi, todistat, että mä elossa. Niin, mutta kyllähän tietokonepelikin tekee sama. Mä tunnen olevani elossa. Riittääks tää? No sit mä voin kysyä sulta, että miten sä voit todistaa mulle 15 sekunnissa, että siellä on joku tuolla korvien välissä? Mä uskon, että mä pystyn sitä tekemään oikeastaan millään tavalla. Mitenkään absoluuttisen varmasti. Mä voin tietysti kertoa sulle, miltä musta tuntuu tai vakuutella sulle, mutta yhtä hyvin voisi olla, tai voidaan ainakin kuvitella, että tietokone tai robotti voisi kyetä ihan samanlaiseen todisteluun ilman, että siellä olisi ketään kotona varsinaisesti. Eli mä en itse asiassa usko, että sitä pystytään, tai en ainakaan itse pysty sitä sulle todistamaan.
Niin, mä ajattelin, jos tämä on hyvä sillä tässä alussa kysyä sitä, koska me puhutaan tässä semmoista asioista, mitä helposti, jos ei ole ajatellut, niin pitää itsestään selvä, niin kuin se, että mitä on, niin kuin, jokainen nyt tietää, mikä on elävä ja kuolleen välinen ero. Ja jokainen niin kuin tuntee olevansa olemassa. Tuntuu ihan pöljältä, että joku nyt tutkii semmoista, että onko ihmiset tietoisia vai ei, ja mikä on elollista ja mikä ei ole elollista. Mutta sitten, mitä rupeaa tarkemmin katsoa, niin onkin aika monimutkaisia asioita. Joo, tietysti olemme aina jääviä niin kuin vakuuttaen itse omien tunteittemme tai tuntemustemme perusteella mitään, mutta tietysti jonkun kemiallisen analyysin perusteella voidaan osoittaa, että olemme koostuneet hyvin monenlaisista orgaanisista molekyyleistä, joita ei kerta kaikkiaan elottomassa ympäristössä esiinny. Viinirypäle pensas, varmasti kaikki me tiedetään, lapsikin tietää, että se on elävä. Se on kasvi, se on elossa. Ja taas viini ei ole elossa. Onko tämä viinirypäle tässä, onko tämä elossa? Tämä on selvästikin orgaanista ainetta ja tämä on aikanaan ollut osa viinirypäle pensasta. Jossakin vaiheessa tästä tulee viiniä, tosi ei tästä rypäleestä. Syntaru loppu nyt, mutta että missä välissä se loppu olemasta elävä? Tai otetaan puu, tuolla halko palaa takassa, onko halko vielä elävä? Joo, itse asiassa ne solut on siinä eläviä ainakin toistaiseksi, koska ne ovat vielä hyvässä kunnossa, ne voidaan siirtää soluviljelmään sopivalle ravintoalustalle, missä ne lähtevät kasvamaan ja niistä voidaan regeneroida sitten vaikka se uusi viinipensas. Kasvisolut nimenomaan pystyvät vielä erilaistumaan niin kuin uusiksi monisoluisiksi yksilöiksi lähtien yhdestä solusta. Ja sen lisäksi viinirypäleen sisällä on elossa ne siemenet, jotka on osa sitä iturataa, joka mahdollisesti nyt veisi sen viinin elämän eteenpäin niin kuin hamaan tulevaisuuteen. Eli tyypillisesti niin kuin ituratojen solut ovat sellaisia, jotka kantavat eteenpäin sitä elämänlankaa. Ja voi ajatella jopa, että monisoluisessa eliössä, niin kuin viinipensaissa tai ihmisissä tai muissa eliöissä, niin monisoluisissa eläimissä, kasveissa, niin se koko solukko on vaan niin kuin se ituradan tuommoinen kulkuväline, millä se pystyy siirtämään sen genomin eteenpäin. Tästä voisi varmaan ruveta sitä sorvaamaan jotakin pohdintaa siitä, että mitä se ihminenkään on. Että ihminenhän on kanssa vaan tämmöinen sitten niin kuin genomin keino siirtää itsensä eteenpäin. Meinaa, että tässä on myöskin se, että koska katsotaan, että koska ihminen on kuollut, tämähän on niin kuin hyvin, hyvin paha tämmöinen eettinen ja lääketieteellinen ongelma. Eli ihminen kuolee, se on vaan, että se kuuluu, se tajunta sieltä häipyy. Siis aivokuolemahan riittää nyt kuoleman määritelmäksi, mutta eihän meidän ruumiimme solut pitkään aikaa välitä sitä pätkääkään, että sillä vintillä ei ole enää ketään kotona. Joo, itse asiassa niin tämmöinen monisoluisen yksilön kuoleminen on ihan tämmöinen epärelevantti sivuseikka niin tässä elämänketjussa. Vaikka meille monisoluisille. No ehkä meillä on joku tämmöinen omakohtainen intressi tässä asiassa kysymyksessä myöskin, mutta niin tavallaan näiden solulinjojen jatkuvuuden kannalta se on välttämätöntä, että vanhat yksilöt kuolevat pois ja tekevät tilaa uusille. Ja ainoa merkityksellinen on siellä se, niin se tavallaan se ituradan säilyminen, siis elämän kannalta se on niin kuin ainoa merkittävä tekijä. Oliko se niin kuin välttämätöntä, että sitten kun tulee tämmöinen sopiva paikka kolmas kivi auringosta, jossa on sitten hauskaa niin kuin kemikaalilieju, että siellä sitten väkisinkin joskus joku molekyyli tekee kopio itsestä ja siinä mielessä on se elämä ensimmäinen Eeva, se esiäiti. Joo, tämä on hyvin pitkä tarina, tätä voi spekuloida aika monella tavalla. Ja esimerkiksi lyhyt valitut palat yhteenveto. No mä annan tämmöisen ensin sen lopputuloksen, mikä yleensä tulee keskustelusta, kun meillä kotona keskustellaan, että mikä oli todennäköisyys, niin sitä tulee aina lihava riita, kun Jeesus on sitä mieltä, että todennäköisyys on yksi ja mä olen sitä mieltä, että todennäköisyys on 10 potenssiin miinus 60. Mitä sä sitä selität, että me ollaan täällä olemassa? Joo. Pitääkö tähän nyt ottaa sitten joku korkeampi voima vai? Ei vaan tämähän on tämmöinen niin kuin avoin kysymys, että me emme tosiaankaan tiedä kuinka todennäköistä tai kuinka helppoa tai kuinka vaikeata elämän syntyminen on tietyissä olosuhteissa. Ja siinä nyt on tietysti yksi tai useita seikkoja, jotka puoltaa sitä, että se voisi olla ihan kohtuullisen helppoakin. Eli että se syntyy näistä kuudesta alkuaineista, joita on kaikista niiden maailmankaikkeudessa ja joita on
todennäköisesti niin kuin vähän joka planeetalla, mitä on olemassa. Eli että ne lähtöaineet olisi olemassa. Niitä olisi tarjolla. Toinen seikka, mikä puoltaa kohtuullisen helppoa syntymistä, on se, että täällä, tällä planeetalla se on syntynyt. Ja se niin kuin noin kosmologisessa mittakaavassa näytti tapahtuneen niin kuin heti, kun sille syntyi mahdollisuus. Mutta sä silti sanot 10 potenssiin miinus 60 kotona. Haluatko sä vähän haastaa Riitaa vai? No siinä on tietysti sekin mukana, mutta toisaalta sitten, paitsi että tarvitaan nämä lähtöaineet, tarvitaan tietyt alkuaineet, sitten nämä rakennekomponentit, mistä tämän tapainen elämä on muodostunut, joita on niin kuin useita pullonkauloja siellä, joita on kaikkia vaikeita niin kuin päästä läpi. On tarvittu varmasti semmoisia olosuhteita, joita me emme oikein kemian labrassa tällä hetkellä pysty simuloimaan, emmekä osaa arvata, mitä ne on. Me voidaan niin kuin, tieteen keinot, me voidaan päästä siihen ensimmäiseen yhteiseen meille kaikille eläville olennoille, meille ja hyttysille ja sitten näille bakteereille yhteiseen kantamuotoon saakka. Viimeiseen yhteiseen? Sanotaan, että se on ensimmäinen tunnettu esi-isä. Joo. Tai no viimeinen kanta, no tässä ensimmäiset ja viimeiset menee sekaan. Mutta samalla tavalla, kun me voidaan tehdä sukututkimusta ja sitten me voidaan löytää sieltä kirkonkylästä 1500-luvulta joku Iisakin poika ja todeta, että tästä mennystä tämä koko laaja Iisakin suku on lähtenyt leviämään. Sinne saakka me pystytään menemään, mutta koska sitä aikaisemmin meillä ei ole kirkonkirjoja, niin siihen se sitten loppuu kerta kaikkia. Ja samalla tavalla sitten, että me voidaan niin kuin sitten se olisi just ensimmäinen ja viimeinen, mitä kannattaa sitä katsoa, se esiäiti sieltä paikallista, mutta sitten me tiedetään, että se on sen tyhjästä tullut, mutta siitä taaksepäin mielestä oikeastaan on vaan tämmöisiä erilaisia hypoteeseja. Että me tiedetään, että ei se Iisakin poika ole ensimmäinen ihminen ollut täällä Suomen niemellä, mutta meillä ei ole enää mitään keinoja. Me vesittää tämmöisiä hypoteeseja, mahdollisuuksia, että no mistä sinne tuli, tuliko se siltä Uralilta vai mistä. Samalla tavalla me voidaan esittää erilaisia mahdollisuuksia, että mitenkä me nyt sitten päädyttiin tähän, sanotaan nyt tämän tutkittavissa olevan elämän historian alkuun, mutta se että mistä se tarkka ottaen lähti liikkeelle, millä lailla, minkälaisia kemiallisia reaktioita, mitenkä siihen päädyttiin, niin siinä on niin paljon eri mahdollisuuksia, että me ei koskaan pystytä sitä saamaan selville. Lapsi ei ole koskaan ihan iskän näköinen eikä äskän näköinen, joskus on talkkarin näköinen, mutta kuitenkin siinä tapahtuu jotakin muutosta koko ajan, jotain kehitystä. Niin onko se niin kuin tämä evoluutio sitten myös semmoinen elämän perus? Joo, on. Ja se on yksi elämän perusominaisuus. Tällä meidän tuntemallamme elämällä on kyky sopeutua uusiin olosuhteisiin, joka johtuu siitä, että elämän ylläpitävä informaatio satunnaisesti muuttuu. Ja sitten jos olosuhteet muuttuu, niin sitten ehkä se uusi informaatio onkin mahdollisesti ihan hyödyllistä. On ehkä ongelmallista, että monet ihmiset ajattelevat evoluutiota juuri semmoisena niin kuin hyvin kahden puolin välisenä kilpailuna, jossa vain vahvempi yksilö selviytyy ja tulee valituksi. Joka kuitenkin ei ehkä vastaa ihan niin kuin tätä todellisuutta sillä, että monesti niin kuin selviävät ne, jotka pystyvät sopeutumaan ympäristöönsä ja jotka pystyvät niin kuin vuorovaikuttamaan ja toimimaan yhteistyössä sen yhteisönsä kanssa. Onpa ne bakteereita tai onpa ne eläimiä tai onpa ne ihmisyhteisöitä. Parhaiten sopeutunut pärjää eikä vahvimmin aseistettu. Tätä voi hyvin kokeilla menemällä vahvasti aseistettuna tansseihin lauantaina ja katsoa, että käykö flaksi. Toinen seikka, mikä varmaan ihmisiä on haitannut, tai mikä on niin kuin ihmisille vaikea mieltä tässä evolutiivisessa prosessissa, on se sattumanvaraisuus. Eli se, että hyvin monet täysin sattumanvaraiset tekijät ohjaavat sitä evoluutio. No, meillä ihmisillä on ehkä taipumus niin kuin ajatella sillä hiukan itsekeskeisesti, että evoluutio olisi jotenkin niin kuin tähdännyt meihin, tai me oltaisiin niin kuin joku tämmöinen kehityksen huippu. Luomakunnan kruunu. Joo, mutta tämä on niin kuin tämmöinen pieni niin kuin itsekeskeinen harhajuttu, koska kaikki nämä bakteerit tässä ympärillä ovat niin kuin kehittyneet ihan yhtä pitkän ketjun kautta ja säilyneet yhtä suvereenisti, tai ehkä suvereenimminkin paljon kauemmin kuin ihminen. Eli ihminen on yksi tuote, mutta hyvin tämmöisten
monien sattumien tulos. Eli eihän evoluutiolla ole ollut mitään tarkoitusta tuottaa ihmistä. Voisi ajatella, että kun tuo sattumavaraisuus on niin suuressa roolissa niin kuin koko ihmislajin olemassaolon suhteen, niin se on varmaan vähintään yhtä suuressa roolissa tämän niin kuin yksilöllisen ihmisen olemassaolon suhteen ja ehkä sitä kautta meidän niin kuin yksilöllisen olemassaolon ja tajunnan suhteen. Et siis, et se, että juuri me yksilöinä olemme olemassa, että juuri meidän tajunnan valo on joskus syttynyt, niin se jos me ajatellaan, että kuin äärimmäisen epätodennäköistä se on, niin kuin jos me mennään sukupolvien ketjussa taaksepäin, että juuri meidän esivanhempamme naivat juuri meidän tietyt esivanhempamme, jotta meidän vanhempamme tulivat olemassa oleviksi, jotka sitten sattuivat juuri tietyllä hetkellä löytämään toisensa, niin että juuri me yksilöinä tulimme olemassa oleviksi. Eli olisiko niin, että jos näin ei olisi käynyt, niin tässä istuisivat jotkut kolme muuta tutkijaa ja meidän tajuntamme olisi ikiajoiksi jäänyt sammuksiin, eikä emme olisi koskaan nähneet valoa vai olisimmeko sitten syntyneet jonkun ikään kuin toisten yksilöiden hahmossa olemassa oleviksi. Niin, että kehitossa tavallaan vaan, että se on tämmöinen niin leveä uoma, että se mitä siellä uomassa tapahtuu on sattumaa, mutta että se kuitenkin on se, niin kuin se suureltiin ja tonja pysyy. On sitten olijoita, jotka ihmettelevät, että no kuin hemmetissä juuri me satuttiin niin kuin kaikkien näiden äärimmäisen epätodennäköisten sattumien kautta tulemaan olemassa oleviksi. Ja jokaisen olion niin kuin omasta näkökulmasta se oma olemassaolo yhtä niin kuin hämmästyttävä epätodennäköinen sattuma. Mutta eihän, en mä näe mitään syytä, miksei sitten tämä maailma olisi voinut kehittyä evoluution kautta tämmöisen niin kuin meidän mielestämme ihan niin kuin sattumalta. Tämä on täynnä uskomattomia sattumia. Just niin kuin sanoit, että sieltä nyt tuli sitten se asteroidi ja teki selvän dinosauruksista. Eihän me tässä oltaisi, jos ei tätä katastrofia olisi tapahtunut ja mitä joku 90% kaikista lajeista kuoli sukupuuttoon. Ja eihän tämmöisen, jos joku kirjoittaisi tämmöisen niin kuin romaani, eihän kukaan uskoisi tämmöisiä uskomattomia sattumia. Mutta me ollaan kuitenkin yksi toisensa jälkeen näitä uskomattomia sattumia. Viimeisenä siitä, että isä sattui tapaamaan äidin tuossa 55 vuotta sitten ja tässä mä nyt olen. Ja tavallaan se vaihtoehto, joka toteutuu, niin ainakin nämä elämän evoluutiossa on niin kuin sulkenut pois ne muut vaihtoehdot, koska meillä on toteutunut vain tämän näköinen elämä. Niin, elämä piti kehittää pitkälle tullakseen tietoiseksi, mutta mitä se tietoinen elämä sitten on? Voiko antaa tämmöisen lyhyen ja yksinkertaisen määritelmän, mitä on tietoisuus? En voi, valitettavasti. No, voin yrittää toki, koska tietoisuus on hyvin varmaan yhtä monimutkainen tai moniselitteinen, monitulkintainen käsite kuin elämäkin. Ja ehkä siitä kannattaa erotella kaksi tällaista vähän eri asiaa, mitä sillä usein tarkoitetaan. Toinen on tällainen sanon perustietoisuus tai tajunnallisuus, millä tarkoitetaan yksinkertaisesti kykyä jollakin tapaa tuntea oma olemassaolonsa, eli siis kyky tällaisiin subjektiivisiin kokemuksiin. Se että ylipäätään on ikään kuin subjektina olemassa. Kyky kokea kipua tai nautintoa tai jotain tällaista olisi riittävä ehto tälle tämän tyyppiselle perustajunnallisuudelle, mutta sitten tietysti usein ymmärretään tällaista itsetajuntaa tai myöskin sitä voidaan kutsua laajennetuksi tai laajentuneeksi tajunnaksi tai tietoisuudeksi, mikä tarkoittaa sitä, että pystyy tajunnassaan muodostamaan käsityksen tästä sekä omasta itsestään että ympäröivästä maailmasta, omasta paikastaan, omasta identiteetistään siinä maailmassa. Ja yksi hyvin tärkeä osa sitä on myöskin tämmöinen aikatajunta, eli kyky ymmärtää tällaisia ajallisia jatkumoita, koska tämä meidän perustajunta on kiinni tässä nykyhetkessä. Se aistii, se tuntee, mitä just nyt tapahtuu, mutta sitten tämän itsetajunnan, laajentuneen tajunnan tai tietoisuuden avulla me päästään sitten siihen käsitykseen, että me ollaan tosiaankin tämmöisiä ajallisesti jatkuvia olentoja ja meidän maailma on ajallisesti jatkuva. Me pystytään ajattelemaan menneisyyttä ja tulevaisuutta ja tämä on ollut ilmeisesti hyvin tärkeä kyky myöskin ihmislajin evoluutiohistoriassa ja ilmeisesti myöskin aika ainutlaatuinen kyky. Jotkut meidän vaikka apinaserkkumme pystyy jossakin määrin suunnittelemaan eteenpäin ja sitten
tämä tietoisuus itsestään, tämä klassinen koe, että niin kuin maalataan tuohon eläimen otsaan merkki ja pannaan se peili eteen, että yrittääkö se ruveta sitä pyyhkiä sitten pois vai ei, että ne jotkut koirat kai ei tässä selviä, mutta ymmärtääkseni ne delfiinit ja simpanssit selviää, että hittosoikoon tuossa on jotakin, ruvetaan hinkkaa sitä pois. Eikä ne on jollakin lailla tietoisia itsestään ja ymmärtää, että se on minä tuolla peilissä. Mä haluaisin tuohon vielä lisätä, että ei pelkästään eläimillä, vaan mä luulisin, että tämmöinen tietoisuus itsestänsä on niin kuin sinänsä elämälle tunnusomainen juttu. Sillä, että kaikista alkeellisimmat bakteerit tai prokaryotitkin niin toteuttavat omaa identiteettiänsä sillä tavalla, että ne pitävät yllä erillisyyttänsä ympäristöstä. Eli alkeellisin solu tietää olevansa erillinen ja tietää oman identiteettinsä. Voiko sinä oikein sanoa, että se tietää? Millä se tietää, kun sillä reppanalla on ensimmäistä tai hermosolua aivoista puhumattakaan? No, tämä on kyllä tietysti niin kuin kemiallista tunnistamista. Voidaan tässä tietoisuus on minulle tullut mieleen se vanha hömppäkirja Kasvien salattu elämä siinä, että niin kuin sinä juttelet niin kuin rototendronille, se tuottaa kauniimpia kukkia. Eli siinä täytyy, kyllä minä ymmärrän, mitä se tarkoittaa, mutta täytyy olla niin kuin tarkka siinä, että mitä sillä, niin kuin sillä tietämisellä tietää. Tarkoittaa. Niin. Joo, mutta aistiminen on jonkun asteista tietämistä. No, tästä tulee oikeastaan mielenkiintoisella tavalla nyt kaksi asiaa yhdistyy. Eli se, kun sä kysyt, että mikä on nimenomaan ihmiselle ominaista kykyä ehkä, niin yksi tällainen, mitä on viime aikoina hyvin paljon tutkittu psykologiassa ja neurotieteessä, on tällainen, paitsi siis tämä kyky ikään kuin tajuta oma itsensä vaikkapa peilikuvasta, niin tajuta se, että muilla olennoilla on samantyyppinen sisäinen mieli kuin minulla. Eli siis nähdä ikään kuin toisten olentojen mieli. Tätä kutsutaan tällaiseksi mind reading kyvyksi, eli tietyllä tavalla niin kuin ajatusten lukukyvyksi, mutta en tiedä, onko se ihan hyvä suomennos. Mutta kuitenkin me ikään kuin hyvin automaattisesti nähdään toisten niin kuin monimutkaisesti käyttäytyvien olentojen sisällä olevan joku tällainen mieli, joka sitä ohjaa. Ja meidän kielenkäyttöön hyvin helposti niin kuin me automaattisesti sovelletaan tätä tulkintaa, joka on tietynlainen meidän niin kuin sosiaalisen havaitsemisen väline ja on ehkä hyvin voimakkaasti kehittynyt just ihmisillä. Et jos me nähdään semmoinen, näitähän on nykyään näitä robottipölynimureita, jotka menee niin kuin tuolla itsekseen ja nuohoaa joka nurkan, niin jos me pistetään ihminen kuvaamaan, että no mitä toi nyt tuossa touhua, niin se käyttää siitä just tällaista kieltä, tällaista niin kuin sosiaalisen havaitsemisen kieltä, että nyt se haluaisi päästä tuohon nurkkaan, nyt se yrittää kiertää tuon esteen ja siis me käytetään tätä kieltä, että yrittää ja haluaa ja tahtoo ja pyrkii. Mutta eikö se osoita, että ihmisen täytyy hyvin erehtyväinen? Osoittaa, mutta että se myöskin niin kuin tavallaan, kun me ei nyt ihan tarkkaan tiedetä, että missä kohtaa eliökunnassa kulkee se raja tajunnallisten olentojen ja sitten ihan puhtaasti tämmöisten biologisten mekanismien tai robottien tai sellaisten, missä ei ole mitään tajunnan häivääkään, missä se raja kulkee, niin meidän toisaalta täytyy olla sit varovaisia myöskin, että me ei sovelleta tätä meidän ikään kuin hyvin automatisoitunutta kykyä kuvata monimutkaista käyttäytymistä näille niin kuin hyvin ihmismäisillä käsitteillä ja ihmismieleen viittaavilla käsitteillä, nimenomaan just tämmöisellä, että se tietää ja se haluaa. Ja miksi? Kun me ei tiedetä tarkkautta, mitä tietoisuus on, niin jos me ajatellaan sitä, että se pölyrymyrobotti, joka tuolla nurkassa koluaa, niin se on siinä on ainetta, joka sitten tekee ainetta ja energiaa, joka tekee tietynlaisia temppuja. Ja toisaalta sä oot ainetta ja energiaa, joka tekee tietynlaisia temppuja, eli robotilla on sitten pieni tajunta, joka sanoo nurkkaan, nurkasta pois. Sulla on vähän isompi tajunta, joka sanoo, nyt mä otan lasillisen viiniä, nyt mä pistän sen takaisin pöydälle. Mutta tarvitseeko ne välttämättä olla mitään eroa? Eli onko se tietoisuus jotain, joka on kiinni materiassa vai mistä se tulee? Mitä se on? Niin, sitähän me ei tosiaankaan toistaiseksi tiedetä, mutta et se, me pystytään sitä tutkimaan empiirisesti. Ja meillä on kuitenkin aika hyviä tällaisia, voisi ajatella niin kuin malleja tai koeasetelmia, että me tiedetään nyt kuitenkin, että koska ihminen esimerkiksi on tajuissaan ja sitten me pystytään sieltä ottamaan se taju kankaalle vaikkapa nukutusaineilla ja silloin
silloin se ihminen ei koe yhtikäs mitään, ja kun se herää siitä, niin se sanoo, että se ei edes tajunnut, että tässä kului mitään aikaa. Eli meillä on ikään kuin tämmöisiä hyviä tapauksia, missä voidaan katsoa, että okei, no mikä se ero sitten on silloin, kun sitä tajunnallisuutta jossain systeemissä on ja silloin, kun sitä ei ole siinä systeemissä. Et jos me avataan se pölynimuri, niin me ei löydetä sen sisältä niin kuin mitään sen tyyppisiä ilmiöitä, jotka hiukkaakaan vastaisi nyt näitä ilmiöitä, jotka me tiedetään. On kuitenkin ihmisillä on varmasti paljon tämmöisiä tajunnan tiloja ja kokemuksia, missä ne ikään kuin tuntevat, että tajunta erkanee tästä hermoverkosta. Nämä on vähän tämmöisiä parapsykologisia, joten ne menevät tänne niin kuin, ei-tieteellisesti hyväksyttyjen ilmiöiden puolelle. Mutta ehkä tajunnan tutkimuksessa kuitenkin siis ruumiista poistumiset tai tämmöiset lähellä kuoleman rajaa olevat kokemukset, niin ihmiset kokevat tietoisuutta, joka onkin nyt sitten jo niin kuin sen kehon ulkopuolella. Nyt on ollut aika mielenkiintoisia uusia tutkimuksia siitä, että miten suoraa aivokuorta stimuloimalla niin voidaan aikaansaada näitä samantyyppisiä kokemuksia. Joo, että voidaan siis saada aikaan se, että ihminen kokee näkevänsä oman kehonsa sen ulkopuolelta, mikä ei nyt sinänsä tietenkään selitä, että mistä siinä on kysymys, mutta kyllä se nyt sen kertoo, että siellä aivoissa voi ajatella, että siis meillä on tämmöinen tietynlainen kokemuksellinen kehonkuva ja sitten meillä on tietynlainen niin kuin tämä havaintomaailman kuva. Ja silloin, jos niitä ei saadakaan onnistuneesti ikään kuin yhdistettyä tietyillä aivoalueilla, niin silloin se perspektiivi siihen ikään kuin malliin maailmasta voikin tulla sellaiseksi, että me nähdään itsemme ulkopuolelta. Ja mehän otetaan, ei tämä ole mikään kauhean luonnoton perspektiivi, koska jos me luodaan muistikuvia menneistä tapahtumista, niin me usein luodaan ne sellaisesta perspektiivistä, että me itse asiassa nähdään niin kuin itsemme ja ne ihmiset, jotka siinä tapahtumassa oli, niin jostain ikään kuin ylä- tai ulkopuolelta. Että se on tämmöinen perspektiivi, joka me helposti niin kuin otetaan silloin, kun me ei enää muisteta jotain tapahtumaa esimerkiksi kauhean hyvin yksityiskohdiltaan, niin silloin me otetaankin siihen semmoinen kameraperspektiivi, eikä se, että me nähdään ikään kuin itsemme juuri siinä paikassa istumassa ja omat kätemme ja näin, vaan tosiaan, että me muistellaan vaikka tätä iltaa, niin me nähdään, että okei, siellä kolme tyyppiä istuu pöydän ääressä. Ja mä olin tuossa keskellä. Niin, nimenomaan, että me ollaan siinä ikään kuin tämmöisessä ruumista irtautumisperspektiivissä. Tarkoittaa sitä, että ihmisen aivovärkki on aika monen komputeri, joka pystyy niin kuin prosessoimaan dataa ja niin kuin katsomaan sitä eri kulmista kolmiulotteisesti. Joo, ja tämä on itse asiassa just liittyy myöskin tähän ominaisuuteen, mistä oli aikaisemmin puhe jo tästä ihmisen kyvystä ymmärtää muita mieliä, koska se tarkoittaa myöskin sitä, että me pystytään siirtämään oma perspektiivi. Mä ikään kuin pystyn niin kuin siirtämään ikään kuin oman mieleni nyt Eskon perspektiivinä ajattelemaan, että miltäköhän tämä tilanne vaikuttaa hänestä tai miten hän, niin kuin, mistä kulmasta hän näkee meidät tai niin kuin pystytään ymmärtämään, että meillä eri olennoilla on ikään kuin erilainen näkökulma. Me voidaan asettua toisen ihmisen asemaan ja tämä kyky on myöskin ilmeisen niin kuin välttämätön sitten taas tämmöisille varmaan hyvin arvokkaille inhimillisille ominaisuuksille kuin, niin kuin empatialle tai myötätunnolle tai tämän tyyppisille, koska silloin me nähdään että tämä maailmassa on muitakin subjekteja ja meidän ehkä pitäisi katsoa asioita niin kuin vähän muistakin näkökulmista kuin vaan omasta navastamme. Ja tämähän on juuri ymmärtääkseni ominaista tämmöisille on vaikkapa autistikot, ehkä yksi semmoinen, jolla on niin kuin hyvin hankalaa sitten ymmärtää niin kuin tavallaan näitä muita ihmisiä, niiden toimintoja ja tekoja, että niillä niin kuin puuttuu tämä kyky niin kuin nähdä heijastus omista ajatustoiminnoista ja sitten erilaiset tämmöinen niin kuin psykopatia ja muu niin kuin ymmärtää, että toinenkin ihminen on tossa, että jos mä lyön sua kirvelle, niin sua oikeasti sattuu. Että on paljon ihmisiä, jotka ei kerta kaikkiaan eivät pysty sitä ehkä niin kuin järjellä ajattelemaan, mutta ei pysty tätä tunteella ymmärtämään. Ja tätähän ymmärtää niin kuin monilla rikollisilla juuri se, niin kuin se kyvyttömyys. Onko se sitten näitä kuuluisia peilineuroneita, mitä niillä puuttuu, että ne eivät niin kuin todella pysty. Mä sanotaan, että mä tunnen sun kipuissa. Mä oikeasti voin tuntea sen, koska mulla on aivoissa sitten niin kuin käynnistyy samanlaiset tämmöiset sähkökemialliset reaktiot. Mutta silloin, jos mä olisin itse oikeasti surussa, niin mä näen sun olevan suruissaan. Joo, tästäkin ajatellaan, että tämä on
tämä on myöskin ihan siis evoluution aikana ihmisen mieleen syntynyt ominaisuus, tämä sosiaalisen havaitsemisen ja tämmöisen toisen ihmisen perspektiivin ottamisen kyky, koska tämä on just sellainen kyky, mikä esiintyy vaan erittäin karkeassa ja alkeellisessa muodossa esimerkiksi simpansseilla. Että ne jollakin tavalla pystyy juuri ymmärtämään joitakin alkeellisia asioita siitä, että millä tavalla joku toinen näkee asiat, mutta se on niin kuin hyvin paljon eri tasolla kuin millä niin kuin ihminen ne pystyy mieltämään sen toisen olennon perspektiivin. Ja silloin, jos se on tällainen kyky, joka on ihmisaivoihin sillä tavalla ikään kuin esiohjelmoitu, vähän niin kuin kielen kielikin, että jos me kehitytään normaalissa kieliympäristössä, niin me opitaan puhumaan kieltä, ei sitä tarvitse meille niin kuin erikseen opettaa kielen puhumista. Ja aivan samalla tavalla, jos me kehitytään normaalissa sosiaalisessa ympäristössä, niin me opitaan automaattisesti lukemaan toisten ihmisten mieliä tai näkemään, että noiden toisten ihmisten pään sisällä ja myöskin usein eläinten pään sisällä, ehkä elottomienkin olentojen pään sisällä tai jos niillä on päätäkään, niin on siis mieliä, jotka niitä ohjaavat tai että niistäkin tuntuu joltakin olla olemassa. Eli meillä on niin kuin hyvin laaja sovellusalue vielä tälle omalle kyvyllemme nähdä niitä mieliä vähän siellä sun täällä. Sä sanot tässä, että tämä on niinku semmoinen opittava ominaisuus, eli niinku kollektiivinen tietoisuuden muoto, joka ehkä myöskin näkyy siinä, että jos joku lapsi kasvaa niinku vaikka eläinten kanssa tai ilman mitään huolenpitoa, niin sille ei välttämättä kehity tämmöisiä taitoja. Eli nämä ei ole välttämättä niinku ihmisen ihan omia biologisia ominaisuuksia, vaan nämä onkin jotakin kollektiivista tietoisuutta. Niin, no mä kyllä sanoisin, että ne on silti ihmisen biologisia ominaisuuksia, koska ihminen on biologisesti sosiaalinen eläin. Eli ihan samalla tavalla kuin laululintu ei opi laulamaan, ellei se kuule oman lajinsa lajityypillistä lauluääntä. Ja sen kuuleminen aktivoi tietyt geenit mun ymmärtääkseni, jotka sitten niin kuin, aktivoi siis sen kyvyn toistaa tavallaan juuri se, sen oma lajityypillinen säkeistö, mutta se ei kai sitten ole altistunut muille säkeistölle, se ei oppisi välttämättä jonkun toisen lajin laulua. Eli siis jollei se eläisi siinä ympäristössä, missä se kuulee sitä, niin se ei koskaan alkaisi itse laulaa. Ihan samalla tavalla ihminen, jollei se eläisi omassa biologisesti määräytyneessä sosiaalisessa ympäristössä, niin se ei alkaisi koskaan puhua, eikä se alkaisi koskaan ehkä nähdä näitä mieliä muualla. Eli siis me ei voida ajatella, että ainoastaan sellaiset ominaisuudet, mitkä on valmiina vastasyntyneellä olisi jotenkin biologisia, vaan siis ihminen on biologisesti sellainen olento, johonka monet ominaisuudet on asennettu ikään kuin valmiuksina. Ja tietysti mikä on ihmisille ihan tämmöinen spesialiteetti on tämä käsitteellinen tiedonsiirto, joka mahdollistaa sen, että meillä voi olla niin kuin lajin yhteinen tämmöinen kulttuuripääoma, mistä kaikki voi sitten ammentaa itsellensä, koska niin kuin itse kunkin kapasiteetti on aika pieni. Että jos kaikki pitäisi niin kuin itse oppia, niin eihän me niin kuin päästäisi, me oltaisiin vielä niin kuin kivikauden asteella ehkä, jos niin kuin ihan itse pitäisi keksiä kaikki menetelmät, millä niin kuin leipänsä hankkii. Mutta se on niin kuin valmiina olemassa, niin kyllä meidän kelpaa. Totta, että useinhan tätä vertauskuvaa, tai siis sanotaan, että jos me otettaisiin nyt sieltä jostain 100 000 vuotta sitten niin kuin joku lapsi ja tuotaisi tänne näin, niin siitä kasvaisi ihan normaali meidän yhteiskunnan jäsen, mutta toisaalta jos me vietäisi täältä, jos meidät olisi viety siihen aikaan, niin meistä olisi kasvanut silloin sen yhteiskunnan normaali jäseni. Eli siis hyvin pitkälti siis tosiaankin tämä kulttuurievoluutio ansiosta me seistään tosiaan näiden jättiläisten harteilla, jotka on niin kuin kerännyt just tätä tietoa, jonka keskelle meidän mahdollisuus syntyä ja ikään kuin täyttää aivomme kaikella sillä mahdollisella tiedolla, joka on näiden niin kuin tuhansien sukupolvien aikana kerätty. Me on tässä nyt puhuttu sitten tuosta tajunnasta ja tietoisuudesta ja älystä ja kaikkia tämmöisiä hienoja termejä, mutta tässä vedetään oikein kovat piippuun. Onko meillä sielu? Lyhyt vastaus.
Tämä on hyvin henkilökohtainen kysymys. Siis, jos haluat, niin mä voin kyllä aloittaa, jos se tekee sen helpommaksi. Joo. Mä oon sitä mieltä, että mulla ei ole minkäännäköistä sielua, että mä oon periaatteessa mä oon monimutkaisempi versio tästä pölyimurista, joka koluaa tuolla nurkkia. Eli mä oon erittäin monimutkainen kone, jossa sitten sen monimutkaisuuden ansiosta syntyy tietoisuus, joka sitten, jonka voi tulkita, joka mun mielestä on virhe tulkita sillä, että mulla on joku semmoinen sielu tästä koneesta erillään oleva, tuon puoleinen kuolematon, miten sitä nyt haluakaan, se menee sitten uskonnon puolelle. Mutta niin kuin sanoit, mä en usko, että mulla on minkäänlaista sielua, mä oon kone. Niin, mä sanoisin, että mulla ja varmasti muilla ihmisilläkin on sielun elämää, joka viittaa just tähän subjektiiviseen, tajunnalliseen, sisäiseen elämään. Mutta meillä ei ole siis sielua siinä alkuperäisessä merkityksessä, mitä sillä ymmärretään. Esimerkiksi filosofiassa sehän tarkoittaa just sitoutumista tällaiseen dualistiseen teoriaan, niin kuin mielen ja ruumiin välisestä suhteesta. Eli nimenomaan siihen, että meidän tämä sielun elämä perustuu sieluun, joka on jostakin täysin ei-fyysisestä, ei-materiaalisesta aineksesta koostunut olio, joka on ikään kuin kiinnitetty väliaikaisesti meidän kroppaamme tai aivoihimme ja joka on periaatteessa sitten täysin riippumaton ja itsenäinen. Tällaista meillä ei ole, mutta siis psykologiassa varsinkin tämä on niin kuin ollut sillä lailla ongelmallinen juttu, että sitten kun on haluttu kieltää tämä tämmöinen dualistinen teoria, niin sitten on myöskin heitetty se sielun elämä saman tien pois, eikä tutkittu ollenkaan ihmistä niin kuin subjektiivisena olentona, tuntevana olentona, vaan alettu tutkia ihmistä ikään kuin se olisi joku bakteeri suurin piirtein. Eli miten se nyt reagoi ärsykkeisiin ja miten se reagoi siihen ja tähän. Siitä on tehty tämmöinen ikään kuin täysin tunnoton ja tajunnaton mekanismi tai robotti. Munkin täytyy tarkentaa sen verran, että kun mä sanoin, että mun on niin kuin monimutkainen kone, niin ei se tarkoita sitä, että mä millään tavalla niin väheksyisin tätä kaikkea omaa sieluelämääni, vaikka jotkut muut kyllä sitä voi hyvinkin paljon väheksyä hyvinkin perustein. Vaan sitä, että jos ajatellaan sielua ihan tällä todella klassisesti, joka on tuolla sitten jotakin muuta kuin mun ruumiini, niin vaikkapa konkreettisesti sillä, että se on ollut olemassa ennen mun syntymäni, tai ainakin se on olemassa mun kuolemani ja ruumiini häviämisen jälkeen, että se on jotakin muuta kuin, jos otetaan tämmöistä kollegani Kari Enqvist, joka sanoi, että se on kaikki vaan loppujen lopuksi kvarkkien tanssia, niin viime kädessä mä oon valmis sanomaan samalla lailla, että ei siihen jää enää sitä tämmöistä ulkopuolista sielua. Tuossa on taas tuommoinen pieni mikrofysikalistinen virhe, eli siis jos me sanotaan, että se on vaan kvarkkien tanssia, niin tällöin me taas ajatellaan, että maailmankaikkeus on ikään kuin, tai todellisuus koostuu ikään kuin vaan niistä olioista, joita nimenomaan fyysikot tai hiukkasfyysikot tutkii, mutta mä korostaisin, tai mun tieteellinen tai mun maailmankuvani on sellainen, että maailma on tosiaan hyvin monikerroksinen ja myöskin nämä ikään kuin ylemmät kerrokset on ihan yhtä todellisia kuin ne alemmatkin kerrokset ja itse asiassa ehkä jollain tavalla ne jopa todellisempia, koska kun me mennään riittävän pitkälle tänne kvanttien ja kvarkkien tasolle, niin todellisuudestahan tulee aika semmoista hämärää loppujen lopuksi. Sitä on hyvin vaikea tulkita näitä kaikenlaisia yhtälöitä, mitä meillä on, ja että mikä on näiden hiukkasten tai aaltojen tai vieläkin omituisempien olioiden luonne. Siis meidän on vaikea niin kuin enää ymmärtää sitä nimenomaan niiden todellisuutta, kun sitten taas niin kuin sanotaan molekyylien ja solujen ja monisolusten eliöiden ja tämmöinen ikään kuin makromaailma tuntuu tietyllä tavalla paljon niin kuin kouriin tuntuvammalta. Ja tässä mä puolustaisin tätä todellisuuden monikerroksisuutta. Et tietyllä tavalla todellisuus nyhjäsee tyhjästä, eli siis siellä mitä mikrofysikalistisemmalla tasolla mennään, sitä enemmän löydetään tyhjyyttä ja semmoista epätodellisuutta, mutta kun se kerroksittain kasautuu monimutkaisiksi asioiksi, niin silloin me saadaan itse asiassa paljon revästyä siitä, nyhjästyy lähes tyhjästä. Totta kai onhan se, jos ajatellaan, että vaikkapa esimerkiksi niin kuin maalausta tai vaikka Picasson Guernicaan, niin sehän on selvää, että siinä on vaan maalia kankaalle, sitä analysoidaan sitä maalia, me voidaan todeta, että siellä on erilaisia pigmenttejä, molekyyliä, lopulta siellä sitten on vaan niitä protoneja ja neutroneja. Mutta eihän se ole niin hedelmällinen lähestymistapa siihen, että mitä siinä oikeastaan siinä taulussa on. Mutta se, mitä mä tarkoitan tällä, että se on pohjimmiltaan vaan kvarkkien tansseja, mitä mä uskon, että Kari Enqvistkin tarkoittaa, on se, että voisi sanoa niinkin, että kaikki on luonnollista,
loppujen lopuksi meillä on protonia, neutronia, luonnonlakeja, joista tämä kaikki syntyy. Meillä ei ole mitään yliluonnollista. Ja samalla tavalla meillä ei ole mitään sieluakaan, joka niin kuin perinteisesti ymmärretään joksikin yliluonnolliseksi. Toisaalta, jos tuohon nyt saisi heittää hyvin tämmöisen epätieteellisen vastaväitteen, enkä mä nyt ollenkaan välttämättä itse seiso tämän takana, mutta ehkä taas tieteellinen maailmankuva ja käsitys heijastaa vaan niin kuin tämänhetkistä tietämisen tasoa. Ja voi olla olemassa paljon asioita, joita me toistaiseksi emme ole havainneet, emmekä ehkä koskaan pysty fyysisesti mittaamaan. Niin kuin ei ole kovin kauan aikaa siitä, kun ihmiset eivät pystyneet tajuamaan niin kuin, sanotaan tätä ympäröivää ilmakehänsä ja puhuivat jostakin eetteristä, tai eivät pystyneet tajuamaan sähkömagneettisia aaltoja. Niitä ei ollut olemassa. Siis ihan hyvin voi olla olemassa edelleenkin asioita, joita me tällä hetkellä edes tieteen menetelmiin emme pysty tunnistamaan tai havaitsemaan. Joten pitäisi pitää niinku semmoista avointa mieltä siitä, että myöskin tähän kvarkkien tanssiin ja alkeishiukkasiin voi liittyä todellisuuden tasoja, joista ei olla niinku oikein vielä tietoisia. Ja se voi olla, että uudessa seuraavassa joskus tulevassa maailmankuvassa meillä on ulottuvuuksia, joita nyt tällä hetkellä emme niin kuin tunnista. Että huomataan, että me ollaankin oltu toistaiseksi ihan pihalla kaikesta sitä, mikä on todella oleellista. Mä luulen, että me ollaan aika pihalla. Siis eihän me tiedetä niin kuin todellisuuden ulottuvuuksia. Me tiedetään vaan tietomme rajat tällä hetkellä, eikä kukaan tiedä, mitä sen takana on. Oikeastaan voisi ajatella, että mikä tahansa se onkin, niin jos me saadaan se selville, niin se tulee olemaan tietynlainen ehkä tieteellinen vallankumous tai tieteellisen maailmankuvan vallankumous, koska siis tällä hetkellä kuitenkin täytyy tunnustaa, että me ei oikeasti ymmärretä, että mistä ihmeestä nämä tajunnallisuuden olemassaolo, miten se olisi selitettävissä, mistä tulee nämä tajunnalliset kvaliteetit, niin kuin niitä kutsutaan, eli esimerkiksi kivullisuus tai jonkun värin näkemisen kvalia, punaisen punaisuus tai tämän tyyppiset siis laadulliset elämyssisällöt, niin ne on jotain sellaista, mitä luonnontiede ei pysty kuvaamaan eikä selittämään tällä hetkellä. Mutta tässä yksi semmoinen, mitä me puhutaan tietoisuudesta, niin semmoinen, mikä minua aina askarruttaa juuri se, että riittääkö meidän tietoisuus. Siis mehän tiedetään, meidän on hankala tämä omaa tietoisuutta, mä tutkia, kun me ollaan vähän niin kuin sen vankeja, mutta me voidaan tutkia sitten näiden muiden olentojen tietoisuutta. Jos ottaa tämmöisen yksinkertaisen esimerkin, niin tämmöiset niin kuin joku riistalintusorsa, se on täysin kykenemätön erottaa tämmöistä attrappia oikeasta naarassorsasta. Se on sille yksi ja sama, vaikka meidän silmille aistille tajunnalle on selvä, että kun sen on voi olla noin pöliä, ettei erota noita toisistaan. Ja voidaan ajatella, että me ollaan ihan samalla lailla, me ollaan yhtä pihalla todellisuudesta, koska me ollaan sen tietoisuutemme vankeja. Kaikki, mitä me havaitaan, prosessoituu tuolta meidän tietoisuudestamme ja ehkä siellä on ne sen varsinaisen olemassaolon tasot on sitten toivottomasti sanotaan nyt tämän meidän tasoisen äly- ja tietoisuuden ulkopuolella. Ihan samalla tavalla kuin jos sanotaan nyt koiralle voi opettaa kaikennäköisiä temppuja, mutta ei sille voi opettaa runoutta eikä suhteellisuusteoriaa, turha yrittääkään. Ehkä on ihan turha yrittää opettaa ihmiselle sitä, että mistä todellisuudessa oikeastaan on kysymys. Joo, musta tämä nimenomaan tämä on selvä juttu, että meidän maailmankuva rajoittuu tasaan meidän havaintokyvyn perusteella. Siis me nähdään maailma sellaisena, kun me nyt nähdään, mutta esimerkiksi mehiläiset näkevät sen ultraviolettivalossa. Monet eläimet näkevät sen vaan niin kuin, kaksulotteisena, koska niitä ei ole kolmiulotteista näköä. Eli me ollaan niin kuin aika tavalla niin kuin meidän aistisysteemien rajoittamia tai määräämiä siinä, että miten me nähdään. Niin, no siis näyttää, että kaksi sellaista ajattelutapaa ehkä tällä hetkellä, mitä nyt tässä tajunnan tutkimuksessa on. On tietysti nyt keskusteltu sitten paljon, niin näyttää ehkä uskottavimmalta. Toista voitaisiin kutsua tällaiseksi emergentiksi materialismiksi. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä tunnustetaan, että tämä ikään kuin fysikaalinen maailma on se kaiken perusta, mutta nimenomaan niin, että siinä fysikaalisessa maailmassa on tämmöisiä todellisuuden tasoja tai kerroksia, ja sitten tämä subjektiivinen tajunnallisuuden taso on ikään kuin yksi taso, joka rakentuu sitten hyvin
hyvin monimutkaisille systeemeille tai voi rakentua niille. Ja se toinen varteuttava vaihtoehto on sitten ehkä sellainen, että jossakin mielessä niin kuin fysikaalisen maailman ihan täällä pohjakerroksessa, eli ehkä jollain alkeishiukkasilla tai energialla tai informaatiolla, tästä on paljon tämmöisiä spekulatiivisia ajatuksia, on jo tällaisia jonkunlaisia tajunnallisia ominaisuuksia. Tätä hienoa. Kutsutaan panpsykismiksi, ja tästä on esimerkiksi filosofi Bertrand Russell, siis yksi viime vuosina tämän varmaankin merkittävimpiä ajattelijoita, niin hän totesi, että meidän niin kuin fysiikka tai fysikaaliset kuvaukset todellisuudesta, niin ne on tämmöisiä puettua matemaattiseen kieleen, mutta ei ne ole sitä sen takia, että me tiedettäisiin siitä todellisuudesta niin paljon, vaan siksi, että me tiedetään siitä niin vähän, että me ei itse asiassa tiedetä, mitä ne oliot on ikään kuin sisäiseltä olemukseltaan, jotka toteuttaa, siis jotka käyttäytyy näiden yhtälöiden kuvaamalla tavalla. Yksi ikään kuin vaihtoehto olisi se, että kaikella olemassa olevalla on joku tajunnallinen kvaliteetti. Se tarkoittaisi, että maailmankaikkeudella on tajuntaa? Tavallaan se tarkoittaisi sitäkin. Se siis tarkoittaisi, että fysikaalinen ei ole se olemassaolo, ikään kuin se perusolemus, vaan puhutaan tämmöisestä neutraalista monismista, että meillä on siis jotain sekä fysikaalisen että tajunnallisen taustalla olevaa vielä perustavan laatuisempaa ainesta, joka sitten ilmaantuu sekä fysikaalisena että tämmöisen tajunnallisena. Voisiko se olla se 95% maailmankaikkeutta, joka on kateissa teiltä? Aina sitä pilkataan meitä tähtitieteilijäparkoja. Ei sille mitään mahda, että maailmankaikkeus on niin kummallinen olento. Meillähän on tämä niinku tämmöinen karkea versio kehitysoppi, joka on hirveän huono sana, jossa niinku se ajatus menee sillä tavalla, että ensin oli alkulimi ja sitten niinku suunnilleen väkisi sitten tuli sitten monimutkaisemmin, oli tämä kaloja, joka ryömi maalle, kiipesi puuhun ja lopulta me ollaan tässä ihminen luomakunnan kruunu. Sitten puuttuu kokonaan se evoluutio sattumanvaraisuus. Mutta on kuitenkin, niinku monet filosofit on ajatellut sitä, myöskin science fiction kirjailijat, Teilhard de Chardin, katolinen pappi, jonka kirjat sitten katolinen kirkko kielsi hänen kuolemansa saakka, kun katsoi, että ne on ihan niin uskonnon kanssa yhteensopivia, joka ajoi tämmöistä niin kuin kosmisen evoluutioideaa, eli tavallaan maailmankaikkeuteen on sisäänrakennettu tämmöinen tahto. Tahto nyt siinä mielessä, kun me aikaisemmin puhuttiin, että niin kuin solu tietää jotakin, että maailmankaikkeus tahtoo jotakin, että sinne ilmestyy yhä korkeampaa tajunnan tasoa, ja se tajunta leviää, tulee monimutkaisemmaksi, tulee tällaista yksilötajunnosta kollektiiviseksi tajunnaksi, joka lopulla käsittää koko maailmankaikkeuden tavalla, mitä me ei pysytä ollenkaan kuvittelemaan. Eli tavallaan olisi niin kuin houkutteleva ajatus tämmöinen, että tämä, juuri tätä, että tämä meidän tajuntamme, meidän sielumme, jos nyt sillä tavalla sanotaan, on vaan tämmöinen pieni välivaihe matkalla sitä suurempaa todellista, koska se on sitä maailmankaikkeuden oman itsensä tajuamista kohden. Tämä menee nyt kyllä ihan UFO-puolelle, mutta tämä on minusta niin kaunis ajatus sillä lailla, vaikka se on niin pätkääkään syytä olettaa, että se olisi totta. Se on kaunis ja se on houkutteleva ajatus, vaikka varmaankin varsin epätieteellinen ajatus. Sehän tavallaan niin kuin sisältää tämmöisen antroppisen periaatteen. Esimerkiksi, että maailmankaikkeus jotenkin suunnitelmallisesti kehittyi kohti elämää ja tietoisuutta. Mutta mistä sen tietää, vaikka olisi niin tehnytkin? Mä jotenkin näkisin, että tämä on vähän tällaista meidän ehkä tämmöisen tyypillisen länsimaisen lineaarisen aikakäsityksen niin kuin ajattelutapa, että me kehitytään ikään kuin kohti jotakin parempaa ja jossakin odottaa joku niin kuin megalomaalisen mielettömän hieno lopputulos. Mutta kun kaikki on tuomittu kuitenkin lopulta tuhoutumaan tässä maailmankaikkeudessa, mikäli nyt olen oikein ymmärtänyt, että se ei... Ei ole ikään kuin mitään sellaista, ainakaan kovin positiivisessa mielessä, sellaista ikään kuin lopullista päämäärää, johonka me voitaisiin ikään kuin päästä ja sitten jäädä sinne. Mä en niin kuin siirtäisi sitä vastuuta sinne jonnekin mahdolliseen
tulevaisuuden fantasiaan, koska vaikka siellä kehittyisikin joku ikään kuin korkeampi tietoisuus, niin kyllähän sekin sitten romahtaa, kun tämä koko systeemi romahtaa. Et mä jotenkin näkisin, että ehkä me pystyttäisiin jotain tekemään, jotain kivaa ja hienoa täällä omalla tajunnallamme nyt ihan niin kuin tässä ja nyt. Totta kai meidän täytyy keskittyä nykypäivään eikä ruveta haaveilemaan, mitä tapahtuu joskus epsilönä vuoden kuluttua, mutta toisaalta jos ajatellaan sitten tätä ihan taas numeroleikkiä, niin maailmankaikkeus on nyt suunnilleen 14 miljardia vuotta vanha. Meidän kaltaisemme ihminen on ollut täällä 200 000 vuotta, josta me viimeisen pari tuhatta vuotta on juotu viiniä ja pohdittu tämmöisiä kysymyksiä, niin jotenkin niin kuin se ajatus, että me ollaan edes lähelläkään sitten tässä pohdinnoissa tai tässä tajunnan tasosta, mikä se onkaan, niin sitä lopputasoa, jos lopputasoa on olemassakaan, niin tuntuu sillä lailla ajateltuna absurdilta. Siis nyt kun olemme tässä tietyllä näköalapaikalla tietyssä kohti kosmista kehitystä, emmekä oikein tiedä, mistä se tulee ja minne se menee, emme tietysti oikein pysty näkemään muuta kuin tämän kohdan siitä ja tehdä siitä jotakin arvailuja. Mutta yksi arvailu voisi olla tietysti niin kuin tällainenkin, että näyttää siltä, että elämässä tämä aineen, kosmisen, materialistisen maailmankaikkeuden kehitys on jotenkin niin kuin lähtenyt. Sä et tykkää tästä. Anna tulla, vaikka mä sen kestän. Vastahankaan tämmöisiä. Otan pienen viinryypyn, niin mä kestän paremmin. Tämmöisiä niin kuin, eli maailmankaikkeudessa on yleisesti ottaen, niin kuin sä puhuit, että maailmankaikkeus häviää, nihilisoituu omaan kylmyyteensä lopulta ja kaikki kuolee lämmön kadotessa laajenemisen lopputuloksena. Mutta elämän kohdalla tämä prosessi on lähtenyt toiseen suuntaan, eli että järjestys paikallisesti kasvaa valtavan suureksi, joka ei riko luonnonlakea, koska se tapahtuu sillä, että energia sidotaan valtavasti siihen rakenteeseen. Mutta voisiko ajatella, että elämässä niin kuin tämä kosminen kehitys koittaa niin kuin vastustaa omaa rapeutumistansa? Niin kuin, ja se nyt liittyisi tähän tämmöiseen niin kuin tietoiseen haluun ehkä kehittyä toisen suuntaan, ehkä tietoisuuden suuntaan, koska tämä monimutkaisuus sitten mahdollistaa tietoisuuden nousun. Tässä tuli heti mieleen nämä klassiset myytit, vaikka vanhat kreikkalaiset, jossa niin kuin uudet jumalat sitten kukistuvat, nämä turanimaiset vanhat jumalat. Eli tässä jatketaan nyt tätä runoutusta, että yhtään tästä nousu niskakarvat pystyy. Että nämä voidaan ajatella, että elämä on sitten tavallaan. Me ollaan niin kuin luonnonlakeja vastaan. Me kukistetaan, elämä pystyy kukistamaan vanhat turannimaiset luonnonlait, jotka vaan vetää tätä maailmankaikkeutta harvenemaan ja nyykähtään pois ja entropiaa lisääntymään ja kaikkeen menemään vaan hissunkissu alaspäin. Että maailmankaikkeuden loppuhan muuta se on tavattoman tylsä. Tässä vaan se niin kuin hissunkissu laajenee ja jäähtyy ja lopulta viimeinenkin tähti sammuu ja siinä tästä ollaan viimeistään. Mutta ainakin meillä on joku kokemus takataskussa. Niin, mutta sitä paitsi siis maailmankaikkeus, sehän on vaan myöskin, se on vaan iso tyhmä kappale, kyllä sitä voi muokata. Nyt perimmäisiä kysymyksiä. Aina niin kuin te tieteenharjoittajana tiedätte, että se, niin kuin se vakio vastaus, että tiede ei koskaan vastaa kysymykseen miksi, vaan se vastaa kysymykseen miten. Miten aivot toimii, mitenkä solu toimii, mitenkä maailmankaikkeus laajenee, mutta miksi maailmankaikkeus on olemassa? Miksi me ollaan tässä? Miksi me kuvitellaan olevanne olemassa? No mitä pointteja siinä nyt voisi olla, että on subjektiivisesti olemassa? Niin voi olla, että ei sillä ole mitään ikään kuin ulkopäin annettua pointtia tai merkitystä, mutta oli tai ei ollut, niin ainakin me voidaan yrittää keksiä sille erilaisia merkityksiä. On se nyt aika nastaa ikään kuin olla täällä ja pohdiskella näitä syvällisiä kysymyksiä ja ehkä myöskin tietyllä tavalla ikään kuin harjoittaa sitä omaa tajuntaansa ehkä tämmöisellä älyllisellä tasolla, mutta ehkä myöskin tämmöisellä tuntoisuuden ja tunteiden ja ehkä muuttuneiden tajunnan tilojen ja kaikkien mahdollisten subjektiivisten tilojen tutkiskelun avulla, koska tämä tajunta nyt ainakin on osa todellisuutta ja silloin kun me tutkitaan meidän omaa tajuntaa vaikka ihan vaan kokemuksellisesti, niin silloin me ollaan ehkä lähemmässä kosketuksissa myöskin fysikaaliseen todellisuuteen, jos tajunta on osa fysikaalista todellisuutta, kuin mitä me koskaan ollaan vaan katsomalla mikroskooppiin tai kaukoputkeen, koska
koska tämä tajunta nyt ainakin on todellista, oli se sitten fysikaalista tai jotain muuta todellista, niin jotain todellista se on, ja siihen voitaisiin uppoutua ja nauttia siitä, niin ehkä se on siksi olemassa. Eli pidetään me kvarkit hauskaa, vaikkei tiedetäkään, mitä on tekeillä. Tämä voi mennä vielä takaisin siihen kysymykseen sielusta, että kaikki koetut kokemukset ovat tallessa suuressa kokonaisuudessa. Niin, ei niitä sieltä kukaan voi pois pyyhkiä. Niin, ehkä maailmankaikkeus tallentaa kaiken, mitä tapahtuu. Tai jotkut korkeammat olemme. Me voidaan hyvin ajatella maailmankaikkeutta ja supersivilisaatio, joka pystyy vaikkapa kaiken tämän, mitä täällä tapahtuu, meidän kaikki meidän jokaisen atomimme, jokaisen neuronimme, jokaisen liikahduksen tallentamaan. Eihän se, niin kuin, ei siinä ole mitään luonnonlakien vastaista, jos se ei ole kovin todennäköistäkään, mutta voidaan ajatella, että kaikki, mikä tapahtuu, tallentaa jonnekin, mikään ei katoa. Tarvitseeko sitä enää tallentaa? Siis eikö se, sen tapahtuminen jo ikään kuin tallenna sen, jos me ajatellaan maailmankaikkeutta, siis tällaisesta perspektiivistä, jossa ei ole aikaa, siis tämmöisenä neliulottuvaisena makkarana, joka on ikään kuin jähmettyneenä, niin siellähän on kaikki meidän tapahtumat ikuisesti, niin kuin kaikki mikä on tapahtunut, se on siellä. Mielestäni jokainen on yksi jänne niin, sinne makkarassa. Ikään kuin, se on tallennettu sinne, ei sitä tarvitse tallentaa sen ulkopuolelle mihinkään. Et tietyllä tavalla joka asia, mikä me ollaan tehty tai koettu, niin se on siellä, ja sitten kun se on kerran ollut siellä, niin se on ikuisesti siellä. Et tavallaan tämä, mikäli nyt tämä käsitys maailmankaikkeudesta pitää paikkansa, niin se on jo näin, että ei meillä ole enää mitään huolta. Kaikki nämä mukavatkin kokemukset ja ehkä ikävätkin kokemukset, sinne ne jää, sinne menneisyyteen. Ongelma on vaan se, että me ei itse päästä takaisin sinne menneisyyteen uudelleen kokemaan niitä, mutta siellä ne jossain on ikuisesti piirtyneet maailmankaikkeuden kudokseen. Se on kaunis ajatus, ja se on ihan totta, niin kuin tämä suhteellisuusteoria neliulotteista aikaavaruudesta, että me ollaan aina ja ikuisesti olemassa siinä neliulotteessa aikaavaruudessa. Vaikka ei päästäkään sitä uudestaan elämään, missä kyllä siinäkin voi olla omat hyvät puolensa. Vai mistä sen tietää, jos vielä fyysikot oppivat kääntämään tuon ajan?